No niin, morjens morjens. Täällä ollaan Assenissa Hollannin MXGP motocross-kilpailujen varikolla ja just 10 minuuttia sitten täällä HRC:n VIP-tiloissa Honda esitteli tai julkaisi ensimmäistä kertaa Euroopassa livenä uuden CRF 450 crossipyörän. Tästä pyörästähän on tietysti kuvia jo aika paljonkin ja teknisiä tietoja ja speksejä, mutta ensimmäisen kerran tämä on, niin kuin mä kerroin, täällä nyt esillä. Ja kun pyörää kattoo, niin ensimmäinen vaikutelma on se, että tämä on tosi pieni. Tämä on todella paljon sirompi kuin se aikaisempi. Tämä on tosi kliini, eli kliini tarkoittaa sitä, että kaikki muoviosat, tämän muotoilu, kaikki tekniset yksityiskohdat on tosi minimalistisia ja pelkistettyjä. Designista ehkä isoimmin osuus silmää uudet jäähdyttäjän suojat, jonka päät on käännetty sisäänpäin. Sinne ei jää enää housut kiinni. Yhtä lailla sivumuovit on paljon suoremmat, eli se kauhean hässäköiminen niiden sivunumerokilpien liimaamisen kanssa pitäisi olla nyt tässä uudessa pyörässä aika paljon helpompaa. Yksi merkittävä piirre tämän pyörän muotoilussa on tietysti se, mikä tästäkin näkyy, eli tämä on tämä pyörän ylälinja on erittäin suora. Eli tässä on oikeasti tilaa liikkuu edestä taakse. Tankin korkki on huomattavan matala, eli vaikka joskus tulisi mentyä vähän liiankin eteen istumaan, niin se ei enää tee niin kuin häijyä. Se, millä se on toteutettu, on se, että tässä pyörässä on titaaninen polttoainetankki, joka on saatu vietyä hyvin matalalle tuonne runkoputkien väliin. Ja sitä kautta tästä ylälinjasta on tullut hyvin kliini ja sitten tietysti yhtä lailla niin painopiste on pudonnut vähän alaspäin. Tuo tankki itsessään on yli 0,5 kiloa kevyempi kuin vastaava muovitankki. Runko on ihan uusi, se on vähän lyhyempi ja niin kuin mä sanoin, niin selkeästi sirompi tämä pyörä näyttää tosi paljon kapeammalta. Jousituksessa kaikista suurin uutuus on toki tietysti tuo uusi niin sanottu jousikeula, eli se vanhemman mallin ilmajousitus on vaihdettu tuommoiseen ihan teräsjousilla toteutettuun niin sanottuun niin kuin perinteiseen keulaan. Siinä erona tosin se, että toi keula niin sanottu A-spekki. Iskunvaimennus, eli käytännössä hyvin lähellä sitä jousitusta, mitä Showa on jo muutamia vuosia tarjonnut tehdastiimeille. Eli se ei ole minkään vanhan jousikeulan uudelleen lämmitys, vaan ihan kokonaan tätä pyörää varten tehty uusi keula. Takajousi, yhtä lailla linkut, kaikki ihan uutta. Ehkä merkittävin ero tuossa takapäässä vanhaan on se, että tuo iskunvaimeni oli 4 senttiä matalemmalla kuin aikaisemmin. Ja siinä ideana se, että ilmanpuhdistajasta tuleva imukaula on saatu kulkemaan sen iskunvaimentajan yläkiinnityksen yli. Ja sitä kautta se hengityslinja, jos niin halutaan puhua, niin tuolle moottorille on paljon suorempi kuin aikaisemmin. Ja se tietysti sitten taas osaltaan vaikuttaa siihen kasvaneeseen huipputehoon. 11% lisää tehoa siihen 16 malliin verrattuna, mikä tarkoittaa, että sitä on nyt noin 60 hevosvoimaa. Kuten kaikki muutkin tässä pyörässä, niin tietysti myöskin pakoputkisto on ihan uusi alkukäyrä, mutta ennen kaikkea vaimentajat. Aikaisemmasta poiketen vaimentajien yhdyskappale on nyt paljon lähempänä tätä pyörää. Ja sitä kautta nämä vaimentajat on huomattavasti lyhyemmät kuin ne vanhat ja yhtä lailla niiden ulkomitta on pienempi. Eli se tekee tästä pyörän takapäästä selkeästi siromman, plus että se tietysti auttaa siihen, että painopiste on entistäkin matalemmalla ja ennen kaikkea lähempänä tämän pyörän keskilinjaa. Tässä pyörässä ei ole paikalla sitä sähköstarttia, joka kaikkiin Suomeen tuleviin pyöriin kuuluu kauppaan. Eli me ollaan Brantti, Suomen Honda-maahantuojana tehty päätös, että kaikki nämä 17 mallin
nelipuolikkaat, mitkä asiakas ostaa ennen helmikuun loppua, niin niihin saa sen starttikitin kaupan päälle, eli se kuuluu sen pyörän hankintahintaan. Se ei ole siinä paikallaan, vaan asiakas voi sitten itse laittaa sen paikalleen, mutta mitään siitä ei tarvitse maksaa. Uusi Honda CRF 450R, ensimmäiset kappaleet tulee maahan joulukuussa. Eli me päästään silloin aloittamaan asiakastoimitukset. Yksi pyörä tulee lentorahtina Tampereen Supercrossin Expoon marraskuussa, jossa se siis on ensimmäistä kertaa Suomessa nähtävillä. Uutuutena myöskin meille ensi vuonna Honda-kuskeille on tämmöinen Honda 2017 Continency-järjestelmä, jossa ostamalla uuden Hondan ja sillä pärjäämällä, niin Suomen maahan tuo ja antaa sitten vähän Honda-seteleitä, jolla kuljettajat voi sitten käydä hankkimassa veloituksetta itselleen varaosia ja muita Honda-tarvikkeita. Tää on mun mielestä selkeästi hienoin motocross-pyörä, mitä mä oon koskaan nähnyt. Ja mä uskon, että kun tällä sitten viimeistään keväällä päästään koittamaan, niin aika moni muukin on samaa mieltä.